Top 50 lista jatkuu, let's go. Siellä 40 meillä pääsee Discmanian Neo Splice. Tää on nyt semmonen tuulenhalkoja, että se on ihan sama missä sä oot. Lausteella, Meritoppilassa, Laajavuoressa, ihan sama. Halkoo tuulet kuin tuulet, ylivakaa, flätti, väylädriveri. Pystyn aika hyvin samaistumaan tämän kiekon kanssa siihen, mitä Faffifiret joskus oli. Tää on aika lailla sellainen. Eli tosi ylivakaa, ysinopeuksinen väylädriveri. Yleensä aina näissä, mitä on tullut, niin on todella flätti profiili. Kivan tuntunen forelle, kivan tuntunen rystylle. Ei siitä oikeastaan se enempää tarvi mitään sanoa. Siellä 40, Discmania, Neo Splice. Siellä 39 meillä olisi ollut Iron Samurai 3, eli Eagle McMahonin. Oliko se nyt Chroma MD3, mikä tuli viime vuonna? Se on loppu myyty. Sitä sattuu, kun kiekot on suosittuja. Joten mennään 38 sijaan, joka sattuu olemaan, voisin jopa väittää, että mun henkilökohtaisesti niin kuin yksi lempikiekoista kautta aikojen. Ja se on Eclipse Proxy. Eli Glow-muovilla oleva heittoputteri ja nimenomaan äärimmäisen suora heittoputteri. Mä sanoin Simon Lisoten Pägireaktio-videossa, että tää kiekko tekee täysin saman asian mulle kuin Mäkelän Väinölle 400 Globea 3. Ja mä oon edelleen sitä samaa mieltä. Tää on oikeesti yksi mun luotto kiekoista, mitä mulla on koskaan ollut. Mulla tuli pitkästä aikaa viime vuonna semmonen, kun mä tällaisen hommasin, että ai hitsi, nyt on niinku taas ihan huikea kiekko Pägissä. Ei mulla sen enempää tästä oikein sanottava. Todella suora, kestää vetoa, mutta on tosi tarkka siitä kulmasta, millä sä heität sen, että se tipahtaa tälleen niinku flättinä alaspäin. Mutta sit mä oon kyllä huomannut myös sen, että tää kiekko tekee prosentuaalisesti sen varmemmin, mitä mitkään muut mun aikaisemmat nuo heittoputterit on ollut. Siellä 38, Eclipse Proxy, Glow-muovilla, suora kuin mikä. Jos sä et tällaista osta itelles, niin sä oot tyhmä. Tää on oikeesti hyvä. Mennään eteenpäin. Sieltä 37 löytyy Discraftin Jawbreaker-muovin Luna. Ensimmäinen kiekko, mikä tehtiin yhteistyössä Paul McBethin kanssa silloin, kun hän siirtyi Innovan-tiimistä Discraftille. Semmoinen mainittava asia on, että vaikka tämä on nimetty Jawbreaker-muoviksi, niin täällä on lisätty hiukan kumimaisuutta, minkä pitäisi tuoda enemmän gripikkyyttä sekä hiukan myöhemmin enemmän kestävyyttä vanhoihin Jawbreaker-muoveihin verrattuna. Lentonumeroissaan 3 se fade ei täysin pidä paikkaas. Nämä on hyvin suoralentoisia puttereita, on sitten Jawbreaker-muovi tai joku premium-muoviseos. Profiilin osalta nokkaa hyvin pyöreähkö, muistuttaa myöskin todella paljon Discraftilta löytyvää Roach-putteria. Tulkaa hakemaan omanne ja katsokaa, pystyttekö puttaa yhtä hyvin mitä itse Paul McBeth. Ulkona pakkanen kiristyi ja myöskin meidän lista kohti kärkeä. Siellä 36 olisi ollut Vistamuovin A2 Väinö Mäkelän versio. Se on kuitenkin loppu myyty, jolloin sieltä 35 löytyy Star Color Glow Wraith Nathan Queenin Tour Series. Tää on paljon pehmeämpää, mitä muut Star-muovisaukset on. Tosi kiva heittää talvella, tosi kiva jos hakee semmoista gripikkyyttä, mitä muun muassa vanhoissa Pro-muovisauksissa on ollut. Jos tuntuu, että ternit flippaa yli, dessut feidaa liikaa, tää on se, mitä sun pitää lähteä kokeilemaan. Tosi hyvä kiekko. Siellä 34 ylti viime vuoden myydyimmissä kiekoissa Neo Origin Discmanialta. Puhutaan alivakaasta midarista. Kokeneemmat pelaajat, vähemmän kokeneemmat pelaajat voi käyttää tätä bagissään. Kokeneemmille pelaajille tää on semmonen tosi alivakaa antsakiekko, jopa niinku forei semmoisille hysseflippi heitoille kanssa ominainen ja vähemmän kokeneille todella suora midari. Jos sä oot hakemassa niinku ihan ensimmäistä käytännössä kiekkoa, niin tää on yksi semmonen, mitä mä voin suositella, jos heittomitta on siellä 60-70 välimaastossa, niin tällä saat aika suoria heittoja aikaiseksi. Ei siinä oikeastaan se enempää. 34, Neo Origin. Ja 33 on Discmanian Neo Mutantti. Tää on nyt heidän midarien splice, äärimmäisen ylivakaa. Ihan sama niinku aikaisemmin Tuukka puhui kaikista mahdollisista tuulista, mitkä pystyy selättämään. Tää menee midareista niihin. Tosi kulmikas muotoilu, hyvin poikkeuksellinen moneen muuhun kiekkoon nähden. Näyttää, että olisi melkein viivottimen kanssa suunniteltu. Vanhat 740 Volvot on ollut samanlaisia. Rystylkämmenellä kaikkeen toimii. Tää tulee ihan kivenä alas. Ja lista jatkuu ja hypätään sijalle 32. Nyt ruvetaan pikkuhiljaa pääsemään jo sinne niin kuin top... No... ruvetaan jo pääsee kärkeen 32. Sijalle 32 meillä pääsi Väinön 400 D1. Nämä veijarit. Kyseessähän on ylivakaa pituusdriveri. Elikkä se, että jos te näette, että Väinö heittää tällä niin kuin distance heittoa, niin se ei automaattisesti tarkoita sitä, että se samalla tavalla teillä käyttäytyy. Korkeasiipinen,
ylivakaa distance driveri. Kestää aika hyvin tuulia, mutta tää ei ole myöskään semmonen niin kuin ihan dumpperi. Eli tää sentään liitää jonkun verran, mutta siellä on aina hyvä feidi sitten perässä. Eli siellä 32 Väinön 400 muovinen D1. Siellä 31 on jälleen kerran Paul McBethin kiekko, mikä on nyt hänen omaa tuotantoaan. Ei oo ollut Discraftin linjastossa ennen kuin Paul McBeth sinne siirtys. Ja kyseessä on ESP-muovin Hades. Alivakaa pituusdriveri toimii myöskin vähän vähemmän heittäneille, jos haluaa jotain nopeat kiekkoa kokeilla. Pääsääntöisesti nämä on aika flättejä, mutta täällä on semmosia hiukan kuvukkaampiakin yksilöjä olemassa joukossa. Muovilaatu on kohtuu jämäkkää. Ei ehkä ihan optimi talvikeleillä, mutta sitten kun kesähelteet tulee, niin tosi mukavia heittää. Jos haluaa myöskin kokeilla kämmeneä, niin tämmönen voi olla kiva semmoiseen Heiser Flip-tyyppiseen heittoon, ettei tarvi joka ikistä kämmet pakottaa antsakulmassa menee eteenpäin. Tulkaa tsekkaa!